Kenestä auto? Hän tuotannon auto. Mitäs noin rahat on? Nää on mun rahoja. Miten niin? Mä oon käteiskassa, on tilitystä vastaan. Mikäs tää on nyt juttu, että Hela ei ostanut palkkaa? Niin, mikä juttu se on? Älä sinä urputa yhtään. No mutta täytyyhän nyt palkkaa saada, jos... jotain. Mitä? Mikä toi nyt on sitten? Eihän toi nyt riitä mihinkään. Mikä tää? Mennään kuvaan. Ihan mielestäni. Mitä mä täällä teen? Anna takas. Tässä.